se tarvi olla hieno, ei magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotiin. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli poppa. Sinne tiiviyttä. Kun näin sitten Aseulu lähtemässä vastahyökkäykseen ja niin sitten vapautuu myös Reniksen laidalta. Ajautuu keskemmälle, hyvä syöttö sinne taakse ja sitten laukaisu paikoilla ja sieltä lähtee ja nyt on pomppupallo ja ylärimassa käy. Erittäin lähellä on Oulu maalinteko Lehtorannan laukaus kuitenkin. Sinne ristikkoon ne kopsahtaa. Joten vauhdikas startti tähän. Ja tällä hetkellä on ollut ennen kaikkea sitten taistelee sarja paikastaan. Kafi lähtee ampumaan kaukaa ja ainakin aggressiivinen Oulu tässä ensimmäisen 5 minuutin aikana on nähty. Ja se Oulun kannattajat myös valistivat ennen peliä, että se... Oi, oi, nyt mennään kuitenkin tähän Koskasella, mietti siellä tapahtuu pieni kömmähdys ja Kofi pääsee sinne keskusta, lähtee ampumaan ja hieman oikealta ohi. Hyvä hyökkäys kuitenkin Oululta. Eikä aiheuta minkäänlaista harmia. Ja pitkä avaus suoraan sitten jokelaiselle. Jolla on Reniksen vierellään ja Renix lähtee vauhtiin. Murtautuu boksiin, kaatuu, mutta Muhammedalle Maara sanoo, että kivi ja tasku nousee ylös. Tässä nähdään nyt tämä Reniksen murtautuminen. Oksanen repii ja kyllä sitä olkapäästä toki tarttuu. Ja menetyshän siitä myös seuraa. Lehtiranta syöttö keskelle, Kofi, hän pystyy taikomaan tyhjästä näitä tilanteita. Nyt laukaus kuitenkin yli karkaa ja myös samalla ohi. Se vain paisuu Kupsille. Nyt se on lähestulkoon 70%. Sieltä lähtee nyt sitten laukaus vaihteeksi ja 70 minuuttia taidettiin ottaa ensimmäistä lautausta kohti maalia. Ei ole käsivirhe kyseessä. Lehtiranta. Onko nyt siirtynyt tälle toiselle puolelle? Ja sitten downwardi pallossa ja sitten ihana syöttö Barrow! Pääsee boksiin, syöttö keskellä, jokelainen Oulu johtoo! Oulun oikeastaan ensimmäinen kunnon harppuna hyökkäys koko toisella jaksolla ja niin se vain on! Että kapteeni Niklas Jokelainen pääsee puttaamaan Oulun 1-0 johtoon! Kauden kolmannella osumalla! Ja näin on ollut erikoinen toinen jakso. Jokelainen. Lehtiranta, Jokelainen. Kivasti Barrow liikkuu. Nyt Oulu onnistuu pitämään palloa. Kauniin sommittelman Barrow keskelle. Ja nyt on 2-0 erittäin lähellä. Nollapelit ja sitten Oululla vähän harvinaisempia ovatkin olleet. Se edellinen nollapeli kun tuli, kun se voitti tällä stadionilla HJK. Sitten nämä pitkä avaus. Höltä voittaa ykkösen pallon. Ja sitten Jokelainen on paitsi jo puolella. Tämä ei ollut vielä päätösvihellys, mutta nyt se kuuluu heti perään. AC Oulu ottaa kyllä ihan mielettömän kovan tuloksen. Se on yllätystulos myös samaan syssyyn. Oulu kauden toinen voitto. Kauden
toinen nolla peli.